Olipa koulumatka. Siellä sattuu ihan törkeä paljon. Mä oon sanonut mut silleen, että se pitäisi heittää mua useammin koulu. Että mä en enää tuu pyörällä tällä säällä. Joo, äiti muutti Portugaliin, kun se ei jaksa enää heittää mua kouluun. Hello ja tervetuloa tämän kertaisen videon pariin. Se on Demonenen täällä. Pistokokas tällä kertaa Villielä jättihiti takana oleva mies Ramses Toinen. Jutellaan tänään jätkä musaurasta sekä käydään läpi pistokokeen kysymyksiä, joihin meillä on millään tavalla valmistauduttu, joten tulosvastuuta ei ole. Maan tieto. Miten maan tuliperäisyys näkyy Islannissa? Mainitse kaksi asiaa. Kaksi? Joo. Haluatko aloittaa? Siellä taitaa olla kuumia lähteitä ja geysiirejä. Ja mä sanoisin, että tulivuoret. Tulivuoret, kuumat lähteet ja geysiirit. Ja piti mainita kaksi. Saaks lisäpisteen nyt? Vai papukaijamerkintä? Lukiks sulla tulivuoret siellä? Kuule, suluissa laitoin tulivuoret, tonne vielä laitoin. Historia. Kuka Rooman yksin valtias murhattiin? Näitä on näitä keisareita kyllä aika monia mun mielestä. Eikö se yleensä se valta vaihdu joko murhaamalla? Tai myrkyttämällä tai sama asia. Mä sanoisin, että Julius Caesar. Mä sanoisin samaan. Kyllä. Yes. Mitäs Ramses Toinen, villieläin on biisi, jota ei ole voinut välttää, jos on suomalainen. Niin milloin sä itse tajusit, että tossa tuli megahitti? Kyllä se taisi olla tuossa vapun aikaan. Silloin se varmaan meni aika monelta kuulijalta toiselle tosi nopeasti. Mutta kyllä se silloin vapun aikaan, ja senhän huomasi ihan käytännössä siitä, että alkoi ylemmältä taholta tulemaan soittoja ja sun muuta. Että hirveästi kiinnostusta tätä villieläintä kohtaan, niin siitä sen ehkä tajusit, että kai tästä taitaa ihan hitti olla kyseessä. Viimeinen naulahan oli totta kai arkku sitten, kun pääsi vetää sen sinne leijonien kultajuhliin, niin sehän oli sitten niinku viimeinen arkku, mutta silloin se pamahti jo niinku Spotify-striimilistan kärkeen, että siinä ei nyt ihan ruudinkeksiä tarvitse olla, että tajuu, että nyt tätä kuunnellaan aika paljon jo. Jos miettii villieläin hittiä, niin mikä on hämmentävin paikka, missä se on tullut vastaan? Jotkut on laittanut, että häävalssissa. Häävalssissa? Joo, häävalssina puhutaan tosta, joka sinänsä on outo. Muuten sitten oltiin Porissa tuossa kesällä keikalla, silloin oli Porin jatsit ja me käveltiin sinne jatsiin. Pihalle vai miksikä sitä kutsutaan. Niin se oli hämmentävä hetki, kun siellä oli ihmiset parkkeerannut omia veneitänsä sinne kuudesta eri veneestä. Se oli se biisi, että aina eri kohdassa on se biisi ja sit silleen kävelee vähän, että joo, että kaikki kuuntelee tätä. Kumpi kirkoista on goottilainen ja kumpi roomalainen? Nyt menee vähän silleen, mulla on fiilis. 50-50. Niin, se on, nämä on hyviä sanot. Kysymyksiä. Nämä oli aina mulle ylä- ja ala-asteellakin helppoja kyssäreitä, missä on aina 50 pinnan mahdollisuus. Kyllä mä lähtisin jotenkin fiilistelemaan, että olisiko toi numero 1 olisi Gootti ja 2 olisi sitten Rooma. Mulla sama. Se on aivan oikein. Tää on opittu Assassin's Creed-peleistä. Yeah. Fysiikka. Paha. Miksi löylykauhan metallivarsi tuntuu kuumemmalta kuin puiset lauteet? Miten sitä nyt jotenkin tosi älykkäästi sanoisi tässä sitten? Joo, nyt on kyllä niin selittelyä, että... Haluatko, että mä kokeilen semmoisen pelepelota vastauksen? No kokeile. Tämä johtuu siitä, että kun metalli varastoi lämpöä paljon paremmin kuin puumateriaalina, ja sitten kun ollaan huoneessa, jossa lämpötila on siellä 80-100 asteen välissä, ja ihmisen ruumiin lämpötila on paljon matalampi, niin siinä vaiheessa, kun sä kosket ihollas näitä asioita, niin se on säilynyt sen lämpötilan paljon korkeammaksi. Mulla oli aika lailla sama vastaus, mutta mulla oli se verbinä tässä, metalli kerää itseensä lämpöä enemmän kuin puu. Mulla on varaa ja säilöä, mä en tiedä nyt kumpi se on. Mikä on virallinen? Oi oi. Metalli johtaa paremmin lämpöä. Johtaa! Annetaan piste. Oi! Puhuttiin jo villieläisiin, kun sitä kaikki tietää, mutta artistina sä oot suhteellisen uusi. Kerro vähän itsestäsi, mikä sua inspiroi musiikin tekijänä ja miten sä ylipäätänsä päädyit tekemään musiikkia? No, oon mä musiikkia tehnyt ihan niin kuin lapsesta asti, että ihan pikkupoikana äiti jo kehui, että onpas sulla kaunis laulu ääni. Ja mä tietysti jälkikäteen on tajunnut, että äitiä pitää sanoa tuolla lapsilla, vaikka se kuulostaa ihan hirveältä, mutta silloin enemmän tuollaista raskasta musiikkia fiilasin. Metallia, ihan kunnon rintametallia tehtiin sitä sitten vuosia ja sitten vähän aukesi kaikki muu musamaailma. Perustettiin semmoinen 12-henkinen big band kuin Saint Rasta, joka kai me sitten niinku 10 vuotta kierreltiin. Siitä ei koskaan noussut mikään iso juttu, mutta se oli enemmän semmoinen kavereiden harrastus, mutta silti se oli sellaista hyvin intohimosta sitä musiikkia kohtaan, koska sitä on niinku aina halunnut duunaa. Ja sitten se totta kai sitten niinku vuosien saatossa se alkoi vähän, jotkut jäi musan pari,
hyvin, mutta sitten ehkä se ei enää kiinnostanut se musa niin paljon. Niin sitten sitä lähti jo siinä vaiheessa hakemaan niin kuin vähän sitä omaa. Ei tarvitse olla niin vakavaa, voidaan tehdä vähän sille pilke silmäkulmassa biisejä ja niin kuin aletaan ihan oikeasti rokkaamaan sille poppimusaa. Ja sitten mä koin semmoisen tietynlaisen poppiheräämisen siinä, että sitten niin kuin sitä alkoi. Villieläinkin on niin kuin siitä päivästä, kun se julkaistiin, eli vuonna 2021, niin se on siitäkin melkein 3-4 vuotta vanha biisi. Mikä asia on kyseessä? Vastaa englanniksi. Washes dirty plates and glasses. Valmis. Sama aika. N-Y-T. Nyt. Dishwasher. Kyllä. Otetaan vielä toinen putkeen. Food stays cool in it. Sama aikaa vaan. Vitsi, kun mä vedän. Joo, valmis. 3, 2, 1. Fridge. Kyllä. Boom! Mä voisin perustaa joku englanninkielinen. Ei varmaan bändiä kannata näille sinne. Miltä se tuntuu nyt, kun kuitenkin sitten sieltä äidin kehuista saakka? Kuitenkin käyty musakoulut ja kaikki. Mm. Musiikki on jotain, mitä selkeästi on haluttu tehdä pitkään. Ja nyt kun se on sellainen, että sitä uskaltaa sanoa, että se on ammatti. Mm. Niin miten palkitseva se tunne on? Ihan tosi palkitsevaa suoraan sanottuna. Et elän mun unelmaa tällä hetkellä. Et siis nöyrin, niin kuin sanoin, niin nöyrin mielin otan tämän kyllä vastaan. Et tiedostan sen, että upeata musaa julkaistaan tosi paljon. Mm. Ja että niistä voi hirveän moni osa jäädä silleen huomiotta. Että en mä ajattele, että mä oon jotenkin siinä mielessä jotenkin spesiaalitapaus. Mutta silleen, että kyllä se silti tuntuu niin kuin ihanan oikeudenmukaisesti, kun on vuosia painanut niin kuin hommia sen eteen ja sitten, että jossain vaiheessa saa sen palkinnon, niin kyllähän se tuntuu ihan sairaan hyvältä. Kyllä se on vaan niin siistiä, kun saa tehdä sitä, mitä oikeasti rakastaa. Ja rahamäärä Tommille ja Ramsekselle tasan 5 euron seteli. 4 2 euron kolikkoa ja 3 euron kolikkoa. Mä olin just sanonut, että artisti maksaa, että ei sen kummempaa jakaa niitä masseja. Aa, sä olit sanomassa noin. Mun on aina hyvä piirtää. No, mä tykkään kans, niin kuin tosta joo, valmis. Oho, älä nyt. Hei, lopeta toi hikan. Vaikka joko aika loppuu. Ei, sori, mä en ole valmis. Noit olikin 4 eikä 3. Olisiko valmista? Joo, on valmista. Ei vaan, oltakaa mulle vähän aikaa vielä. Ei niin. No joo. Mä sanoin, että lopputulema on se, että molempien pitäisi saada 8 euroa. Eli kaikki kolikot vaan meikälle 2 euron kolikot ja loput Ramsesille. No eihän se sitten mene. Totta, niinhän meneekin. Tolleen mä just sanoin, että se oli. Kyllä. Oi! Oot sä sellainen kolikkopoika, kuule. Okei, no mä myönnän, mä en saanut tästä nyt pistettä. Sä olit vaan jakanut sen eri tavalla, mutta eikö sullakin ole 8 euroa molemmille? No oi, kyllä mä sen, siihen pääsin, että 8 euroa molemmille. Mietin, miten sulla on jaettu? Ah, niin kuin sulla on joku kolmonen. Joo, tuolla, kun ei 3 euroa kolikko ole eurojärjestelmässä. Hei. Vai onko se seteli? Siis tää oli kyllä niin kuin ärsyttävin tollaset, hikarit, jotka tulee vinoilemaan siihen. Mä aina halusin istumajärjestyksen muutoksen tässä vaiheessa. Mitäs koulumaailmasta, niin olitko koskaan jälkiistunnossa? Olin mä kyllä jälkiistunnossa. Joo. Mitä tapahtui? Metelöintiä, lintsaamisesta. Älkää tehkö sitä. Joo. Älkää tehkö sitä. Muista joo, mä olin siis 7-luokkalainen ja meillä oli 2 kuvistuntia. Sitten me vaan päätettiin, että ei mennä tuolle toiselle kuvistunnille. Ja siis sä olitte ekalla, mutta ette tokalla tunnilla. Joo. Ja meillä oli vielä sit se miksi niitä kuudettiin ryhmänohjaajan tunti siinä samassa luokassa. Joo. Ja me mentiin kuitenkin sinne. On niitä ollut, mutta en mä mitenkään sit silleen kuitenkaan semmoinen ihan vakio kasvokaan ollut, sanotaan näin. Biologia. Nimeä 3 Suomessa elävää vesilintulajia. Vesilintulajia, ehkä tää nyt menee. Okei, tossa aika. Sorsa. Löytyy sama sitten joutsen. Ja ankka. Kanadahanhi. Kanadahanhi, mutta se on tuotu tänne, näin niitä ei kuuluisi olla täällä. Oikeasta vastauksessa kuikka, silkki, uihku, tukka, sotka, telkkä, nuki, kana, mutta... Niin olikin joo. Niin, ai niin noin. Mitä jotenkin ankka? Mikä edes ankka on? Ei se kyllä ole oikea vastaus. Me ollaan voitolla niin paljon tässä, että ei mennä kaivaa kuoppaa noin syvälle. Ramses toinen, Villieläin on upea biisi. Mä odottaa, että mitä mieheltä tulee seuraavaksi. Kiitoksia. Kiitoksia tästä vierailusta. Olipa kiva käydä. Palatkaamme. Yes.